Oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Jani ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään syvään tällainen Carolina Reaper eli maailman tulisin chili. Ja tän tulisuusaste on noin 2,2 miljoonaa skovilla, eli ihan mukavasti pitäisi riittää sitä tulisuutta tässä. Ja tää on tosiaan tällainen niin kuin täysin kuivattu yksilö, eli ulkonäöltä tää näyttää vähän tällaiselta niinku ois tollanen tiekö iso rusina tollasen pienen varren nokassa. Eli on tollanen vähän punertavan tummanruskea, todella ryppyneen ja tollanen kuivettuneen näköinen, koska tää on kuivattu. Ja oikeastaan kun tätä katsoo tässä tällainen tarkemmin, niin tää näyttää niin, niin paljon semmoiselta asialta, mitä ei haluttaisi eikä kuuluisi syödä, kun vaan mahdollista, mutta ei se mitään. Syödään silti. Ja jos nyt lähdetään ottamaan tää ulos tältä pakkauksesta, niin tuoksu on aika vahva semmonen niinku perus kuivatun hedelmän tuoksu, mutta kyllä vähän tulee niinku se chilin tuoksu sille etäisesti jo tässä vaiheessa tältä. Ja tosiaan, koska tää on tällainen niinku täysin kuivattu yksilö ja mä en itse henkilökohtaisesti oo ihan hirveä tällaista niinku kuivattujen kasvista ja hedelmiä ja näitä niinku ystävä, niin mä ajattelin, että jos mä laittaisin tähän päälle ihan pari tippaa tällaista Da Bomb -kastiketta, että jos tästä tulisi vähän mehukkaampi sitten niinku tän avulla, että kuitenkin on tällainen tulinen haaste kyseessä ja silleen, niin jos ees koostumuksesta saisi semmosen vähän miellyttävämmän tässä, niin eli siitä vähän Da Bombia tohon päälle. Noin, ja sitten ei muuta kuin maistetaan, eli siitä vähän lisää kastiketta mukaan. Ja jos mä teen vaikka silleen tän haasteen, että sen jälkeen kun mä oon pureiskellut tän ja nielasen tän, niin 5 minuutin polttoaika ja sitten katsotaan miltä tuntuu, eli tästä lähtee. Okei, koska on heti potkos niinku semmonen tunkkanen tulisuus suussa, mutta vielä ei polta. Nyt alkaa tuntua polta. Okei, tuntuu. Oh. Ja se kello kääntyy. Joo, tuntuu kyllä heti, että tää on varmaan kohtalaisen, tai tulee olemaan kohtalaisen paha. Heti iskee hikka. Pikkuhiljaa kertyy. Tuntuu, että niinku kertyy tää tulisuus suussa. Tässä kohti alkaa olla niinku kieli on aika tulessa ja alkaa tuntua myös niinku kurkussa tää polte. Edelleen silleen pikkuhiljaa niinku kasvaa suussa tää polte. Mutta yllättävän siedettävältä kyllä tuntuu vielä tässä kohti. Tuossa alussa tosiaan niinku heti kun otti tän suuhun, niin tuntui just semmonen niinku sen tulisuuden semmonen niinku tunne tuli suuhun, mutta ei niinku silleen, että se olisi vielä polttanut. Mut silleen, että maistui just, että niinku jotakin tulista tuli nyt syötyä. Sen jälkeen alkoi se tulisuus pikkuhiljaa niinku kasaantua tässä lähinnä suussa. Edelleen pikkusen tuntuu, että nousee. Niin kasvaa tuo polte. Kieli on silleen niin aika lailla tulessa. Ja vähän tuntuu niin kurkussa tuo polte, mutta ainakin tällä hetkellä tuntuu, että ihan, niin ihan pahimmasta päästä kuitenkaan. Että ei ole vielä niin verrattavissa ainakaan siihen sipsiin, mutta katsotaan miten tämä etenee tässä. Pari minuuttia mennyt. Kieli on niinku tulessa ja alkaa niinku hikeä puskea, mutta
kun lopettaa puhumasta, niin tuntuu, että vähän helpottaa kielessä. Ja sitten taas kun alkaa puhua, niin tuntuu, että se kun niinku kieli liikkuu tässä samalla kun tää polttaa, niin tai silleen ihan se, että niinku puhuu, niin tuntuu, että se moninkertaistuu se polte kielessä, mutta sitten kun vähän aikaa on puhumatta, niin tuntuu, että se helpottaa. 3:15 mennyt. Ihan just 4 minuuttia mennyt. Joo, tässä kohtaa jos kuvailisin tätä, niin ei ole todellakaan niin pahimmasta päästä, että on tulinen, mutta ei esimerkiksi lähellekään verrattavissa niin siihen tulisempaan sipsiin, minkä söin tuossa aikaisemmin, mutta siis tuntuu kyllä silleen, että esimerkiksi jollakin, joka haluaisi testata niin ekana tulisena haasteena, niin tämä voisi olla ihan suositeltava. Toinen kans hyvä vaihtoehto niinku semmoiselle, joka haluaa tehdä niinku ensimmäisen tämmösen testi tulisen haasteen, niin se suklaalevy, minkä tuossa pari viikkoa sitten söin, se Sleipnir, niin se oli kans sellainen, että se oli niinku silleen jonkun verran poltti, mutta silleen, että se polte siinä ei ollut niinku sietämätön, että siinä alkoi vaan se tulisen toffeesuklaan määrä silleen tulla pistää vastaan, mutta joo, 5 minuuttia täynnä. Siinä oli Carolina Reaper, valmen tulisin chili. Yllättävän siedettävä, mutta silti ihan mukavan tulinen. Esimerkiksi ruoanlaitossa voisin itse esimerkiksi käyttää tätä, että ei ollut silleen niinku mitenkään liian paha, mutta tulipa testattua nyt kuitenkin, että tulisuusasteikoksi tällaisissa tosi tulisissa jutuissa, niin heittäisin tälle ehkä joku 8/10, että on tulinen, mutta ei lähelläkään sietämätöntä. Mutta joo, siinä oli yksi kappale maailman tulisimpia chilejä, eli Carolina Reaper. Kerro tuossa kommenttikentässä, että minkä tulisen haasteen haluaisit nähdä, kun mä teen seuraavaksi, ja ei muuta kuin oikein mukava illanjatko sulle, ja me nähdään sitä taas seuraavassa videossa.